Mauno, sä halusit perusteluja ja mä annan niitä sulle, mutta siitä hyvästä, että mä nolaan itteni julkisesti tällai, mä tarviin kahet. Mä tarviin kahet lasit. Sä oot mukana meidän keittiössä, sä oot meidän ruokahetkissä, sä oot meidän automatkoilla, sä vallotat meidän olohuoneen telkkarin, sä oot meidän puhelimissa, sä oot meidän makuuhuoneessa, sä oot meillä kaikkialla. Meitä on 4, jotka seuraa sua. Mä myös kommentoin ja jokainen tykkää sun videoista. Me seurataan sua Instas, TikTokissa ja YouTubessa. Mulla on siis bonuslapsia ja mä tarvitsen nyt äitipuolibonuksia itselleni, joten mä haluan hommata mun bonuslapsille sun ilmaiset aurinkolasit. Ja tässä on mun puolison lasit. Ja sillä on aurallinen migreeni. Joten mä annan vielä bonushaasteen. Jos sä lähetät mulle 3 ilmaiset lasit, niin mä lupaan, että seukki kerran, kun mä leivon pullaa, en välttämättä tänään enkä ensi viikolla, mutta kun mä leivon pullaa, niin mä lupaan lähettää sulle kotitekoista tuoretta pullaa. Ja jos näillä ei lähe laseja, niin mä oon ihan varma, että ei voi lähteä kyllä millään muullakaan.